Moi moi! Kiva kun ootte täällä katsomassa mun videoa. Woo! Koska musta tuntuu, että mä en laita sitä mun ekaa meikkivideoa, minkä mä tein eilen. Teen tällaisia, mitä mulle kuuluu juttui. Ja jos joku asia niinku rasittaa, niin tuohon siitä tänne valittaa. Ja sitten jos on jotain kivaa juttua, niin siitä. Tai jos on joku kaverin kanssa. Tai jotain muuta. Kaikkea maan ja taivaan välillä. Niin, niistä asioista sitten teen videoita. Ja mulla olisi vähän niinku tarkoituksena esitellä teille, mitä mä sain joululahjaksi. Ei syynä se, että mä olisin mitenkään niinku mä sain tätä ja mä sain tätä ja vitsi, mulla on sellaisia juttuja, mitä teille ei oo ja nää on Etelä-Afrikasta ja tilattuja, niin ei sellaisia. Ihan tällaisia tavallisia tavaroita, mitä tavalliset kulliaiset saa joululahjaksi. Joo, no jos mä aloittelen, niin kattokaa, jos teitä kiinnostaa, kun se on joululahjaksi. Sattumanvaraisesti tästä. Eli kyseessä on, miten tää zoomaa? Diesel Loverdose. Ja. Se on nyt sit sellainen hajuvesi. Et se jotenkin mä en oo kunnolla ehtinyt edes vielä sitä täältä paketista saamaan pois. Testailen. Mut se on tällainen. Mä en todellakaan saa tätä täältä pois. Mut anyhow. Mukana tuli body lotion. Tällainen. Ihana puteli. Ja sitten tuli. Kato tosta! Ai mun sormi. Tää on se itsessään se hajuvesi. Musta on aika nätti. Tää on niinku tällainen musta sydän jutska. Joo, tää on hieno. En oo ennen tätä tuoksua käyttänyt. Tää oli joku äitin valinta selvästikin. Mut joo, hajuvesi, sitten toi body lotion ja sitten suihkugeeli. No ihan turha sitä on tuolta ottaa pois. Se on ihan samannäköinen kuin se musta tuubi. Sitä body lotionia. Mut joo, tuoksu aika tommonen niinku vahva tommonen marjanen. Siinä voisi olla jotain mustaherukkaa. Appelsiiniä. Tällaisia. Vois olla. Sitten tää oli mun toivelistalla itse asiassa pyjama. Mä en nyt kokonaan näitä housuja saa näytettyä, mutta tällaiset raidalliset, missä menee tuollaista pitsikuvioa. Se on aika söpö. Ne on kivat. Ja sit sen kaa ihan tällainen tavallinen paita, tällainen pitkähihanen, tummansininen, missä menee nappeja. Nää on Kappaalista. Kappaal on kiva kauppa. Sitten tää yllätti mut positiivisesti, koska mä en yleensä lue kirjoja silleen kun lukemalla lue, mutta nyt mulla on jotain lukemisen arvosta, koska no sen näkee ihan tästäkin. Bridget Jones on varmaan kaikkien tyttöjen lemppari ihminen. Jos ei oo, niin ei oo. Mut niin. Mun ainakin siis en oo lukenut kirjoja. Mä en lukenut mitään. Siis oikeesti kaikki kysyvät, että sä oot lukenut Harry Pottereita, niin en oo lukenut. En todellakaan aio niinku vaivata päätäni niinku lukemalla jotain tyhmiä fantasiajuttuja. Sori kaikki Harry Potter-fanit siellä. Ja sitten sama toi nälkäpeli. Niin siis mä oikeesti rakastan niitä leffoja. No Harry Potter nyt on vähän silleen ihan sama. Mut niin oon kattonut kaikki leffat Bridget Jonesista, ne 2, mitkä on. Mutta tää on nyt Mad About the Boy. Ja mä en tiedä siis, onks tää nyt, tuleeks tästä joku leffa? Mä en tiedä, niinku, että tää olisi vähän niinku kolmososa. Jos näin vois sanoa. Tää on ihan mukavan paksunen. Tässä on ihan niinku lomalukemista ja aion kyllä ehdottomasti nyt perehtyä tohon, koska en oikeastaan lue kirjoja vapaaehtoisesti.
Joo, sitten tääkin oli. Tää on niin söpö. Pistän tän vähän kauemmas, että näette tän kokonaan. Tää on tällainen niinku... Tässä on 3 tämmöstä boksia. Nää on siis jotain ihonhoitotuotteita, tällaisia ihania hemmottelutuotteita. Ja siis mä en oikeastaan tiedä, mitä tää edes pitää sisällään. Luultavasti äiti on ottanut tän vaan sen takia, että on siis sepön näköinen. Se on ihan kiva juttu. Mutta täällä alhaalla lukee, että tää niinku sisältää joku suihkurasva juttu. Niin se olisi niinku maitosukulaata. Sitten on body wash. Mä en osaa suomentaa näitä. Kelatkaa. Body wash. Niin siinä on mansikkaa, vanilja, tryffeli jotain. Kerma juttu. Sitten on body lotion. Mä en tiedä mikä se on suomeksi. Se vaan on. Niin siinä on valkosukulaata. Sitten body scrub. Se on niinku se, mikä hieroo. Tai siinä on niitä pieniä semmosia hierottajuttuja. En mä tiedä. Ja sitten täällä on näitä suihkusuolakiteitä. Niin kiteitä on siinä body scrubissa. Ne kiteet, mitkä niinku kuorii ihoa. Haha. Niin. Joo, niin tällainen ihana. Tosi söpö. Aion hemmotella itseäni tässä joku viikonloppu, kun on aikaa. Onhan tässä nyt aikaa tässä loma. Sitten. Tää oli aika niinku... Tää oli itse asiassa aika hauska juttu, koska... Tää mun huone, no ei nyt paljon näy, mut yrittää vähän niinku olla tämmönen Hollywood-teema. Tämmönen mustavalkoinen. Vähän niinku yrittää olla. Että mä oon nyt jotenkin... Tää sisustettiin viime jouluna, eli vuosi sitten. Että ostettiin mustat verhot, musta päiväpeitto, musta matto, kaikkea mustavalkoista sydämiä tänne. Nyt mä oon vähän kyllästynyt siihen jo, koska olen villi luonne. Olen hyvin kyllästynyt ja koska mä oon innostunut intialaisista jutuista, sen ehkä osa tietää, jos on lukenut mun blogia, niin mä haluun tänne vähän väriä. Oikeesti. En mä niinku tämmöisessä huoneessa, mikä on niinku tämmönen tylsä, mä haluun olla. Et joko niinku silleen mä ajattelin, että jotain valkoista voisi olla, vaaleanpunaista, semmosia kirkkaita sävyjä, turkoosi, pinkki, valkoinen, sit siitä semmonen siisti kokonaisuus. Jotenka sain äidiltäni, täällä nää nyt on kaikki, koska joulupukki on yhtä suuri kuin äiti, varmaan kaikki tietää, tai isä, mulla se on äiti, tällainen juttu Indiskasta. Mikä se on? Tollanen Buddha. Tai Buddha, mä en tiedä niitä jumalia, tai mitä ne on, hemmoi. Mut niin tämmönen, mihin saa noita tikkuja, tuoksujuttuja, niitä, tuoksutikkuja pystyyn. Niin sitten tällainen mango papaya, ei sitä nyt se kiiltelee niin paljon, että ei saa selvää. Mut mango papaya. Niin nää tuoksuu ihan sika hyvältä, se tuoksuu täältä läpi. Oikeesti. Sika jees. Onko se nyt oikein? On. Kaiketi. Ja tällaiset. Tosi kivat. Sitten tää on niinku... Mä voin sanoa ihan suoraan, että mun sosiaalinen elämä on päättynyt. Siis sinkkuelämää. Kaikki kaudet. Ihan oikeesti. Tää oli niinku ihan ykkösenä mun toivelistalla. Mä sain sen. Ja nyt kaikki nämä vesikelit, tuolla pitäisi olla lunta, ei oo, on pelastettu, koska mä istun sisällä ja katon näitä. Oikeesti, ja syön suklaata. Ihan sikana. Mä en nyt avaa tätä, mutta siis täällä on nämä kaikki tuotantokaudet. Mä oon hyvin onnellinen tyttö. Kyllä. Joo. Siinäpä se. Mä en oikeastaan, mä en oo sellainen ihminen, että mä kattelisin jotain Gossip Girlia tai ihan mitä vaan, mitä niitä on. Niinku silleen jee. Mut sinkkuelämää, siinä on sitä jotain. Se ei oo niinku semmoista tyttömäistä höntyilyä sellaista. Oikeesti, me ollaan ihkui. Se sellaista, vaan se on niinku
Se on oikeeta. Oikeesti. Tiedätkö? Mun on kamaa. Sitten, hei. No tää on aika tällainen perusjuttu. Olin muutenkin dödövailla. Oli niinku just loppunut. Tää oli tosi hyvä ajatus. Silleen sitten tietenkin tossa toi, mikä siinä nyt oli, tällainen raspa tuubi. Ja sitten ihan toi suihku saippua. Tältä Dovelta. Näkyy siinä. Toi tuoksu tai mikä toi nyt on, toi haju on, mikä se on? Mikä toi on? Se ei omena, vaan se granaattiomena. Se voi olla hyvä. Sitten. Haha, tääkin oli mun toivelistalla. Kameralaukku. Se ei mahdu kuvaa. Kameralaukku. That's my bag. Eli tällä mä sitten hiihtelen tuolla pitkin maailmaa, sit kun mä sinne pääsen ja on rahaa. Niin mä laitan tän olalle. Itse asiassa tän saa kans alaselkään, eli mä voin kulkea siellä niinku tällainen kilpikonna tälle näin. Mun mielestä tää on aika seksikäs. No en ehkä kannasta silleen. Mut oikeesti tätä mä toivoin. Toi mun edellinen kameralaukku oli tosi pieni, et se ei ollut edes tarkoitettu tuolle jälkkärille, minkä mä sain keväällä. Niin tää on tosi hyvä. Okei, sitten viimeisimpänä, mutta ei suinkaan vähäisimpänä. Mä sain hiusväripaketin. Se oli jossain siinä keskivaiheella, kun äiti ojensi sen sieltä kuusen alta ja mä olin silleen niinku just se, kiva hiusväri, että tällaista mä halusinkin, että voisitte värjätä hiukset tuossa tammikuussa ennen synttäreitä, niin mä laitoin sen siihen sivuun silleen, niin kuin, että siinä oli tää pysähtyi jotenkin, mut joo. Se paketti oli avattu. Sitten mä ajattelin silleen, että no mitä sitä pukki on halunnut tarkastaa, että onko oikea väri. Ja äiti vaan hymyili siinä ja mä laitoin sen sivuun ja sitten tuli muita lahjoja. Sitten viimeinen lahja. Mä sain... Ootas. Mä sain... näitä. Ja siinä vaiheessa mulle ehkä niinku aukeni, että nyt on kyse jostain suuremmasta lahjasta. Sitten äiti kysyi, että no, katoit sä minkä värisen hiusvärin sä sait? Mä hetken, että no, katoinhan mä niinku, että se oli se tummanruskea olio. Sitten mä olisin, ei perkele, josta mä otin sen paketin ja mä avasin sen ja siellä oli tämä, voitteko kuvitella? Tämä oli siellä sisällä, siis iPhone 5S, näkyykö? Joo, mä sain iPhonein, ihan sika hyvä fiilis, mä olin niinku, koska siis mulla oli aikeissa se, mitäs tää nyt oikein sekoilee? Mulla oli aikeissa siis alkaa säästää joulusta rahaa. Et mä saan siis kerättyä ne rahat niinku kevääseen mennessä niinku joku 700. Et suurin piirtein saisin sen siinä kerättyä. Mut herra jumala, mä sain sen ja mä oon ihan sika iloinen. Kattokaa nyt. Mun baby, se on ihanaa. Tosin, mä en saa sitä vielä käyttöön, koska mulla ei oo SIM-korttia. Koska mä vitun idiootti, en todellakaan tajunnut, että tarvii jonkun erinäisen SIM-kortin, koska siis tämähän ei oo puhelin. Tää on iPhone. Niin. Mun täytyy nyt sitten, ja sit lisäksi niinku, siis tää on ihan suolesta. Tää, mihin laitetaan se SIM-kortti. Et kun tää väännetään jollain vitun, anteeksi, tommosella ihmejutulla, mikä siinä tuli siinä paketissa, kaikki tietää, jotka omistaa iPhonein. Niin se väännetään auki tosta. Ja arvakkaa saiko auki. Niin en todellakaan. Ja mä menen nyt sit varmaankin liikkeeseen sen niinku, sit kun mä oon ostanut sen kortin. Niin avaamaan sen luukun. Mut joo.
tässä. Haha, siinä se on, koska kattokaas mun vanha puhelin. Mihin se nyt meni? Ottakaas nyt kun tää näyttö tästä sammuu. No se ei nyt sammu. Mä lörpättelen, siis sehän on Nokia. Ei Nokiossa ole mitään vikaa. Nokioissa on mitään vikaa. Mut sit kun sä paskot sen näytön, niin se on kauheen kiva. Tommonen. Mä en oo siis ylpeä mitenkään tästä näin. Siitä, että siis ei vitsi, puhelimen näyttö meni rikki, oh my god, ei se mitään, isi ostaa uuden puhelimen, koska meillä se ei mene silleen. Et nytkin mun piti oikeesti säästää niinku ihan tosissani, olin, että säästän rahaa omaan puhelimeen. Se nyt oli siis, tää tuli ihan puulta, että mä sain tän näin. Mutta muuten niin siis, tää oli aika huvittava tilanne tän Nokian kanssa. Kun meillä oli toi ykkösristeilypäivä, niin mä myöhästyin Dösästä. Se ei ollut mikään hyvä päivä silleen, myöhästyin Dösästä, mulla oli kaikki ne kamat messissä, kaikki laukut, kaikki, koko omaisuus mukana. Niin sit mä myöhästyin Dösästä, mä olin Dösärille, sit mä vaan otti niin paljon pannuun, että mä viskasin tän siihen kadulle. Ja sit se vaan jotenkin sattui niin osuun, että se kivi tuli suoraan tohon nurkkaan. Ja sit mä en oikeesti ikinä niinku kohtanut mun tavaroita. Tai siis niinku koin olevani kiitollinen. Melko. Useimmiten. Välillä. Harvoin. Ei mutta oikeesti niin. Mä oon tosi iloinen, että mä sain puhelimen. Uuden. Joo. Siinä oli mulla että haha, haluatteko vielä, että mä sain mun poikaystävältä lahjoja. Kyllä vain. Yksi on muuten tuonut, täytyy käydä hakeen sen, mut mä sain siis Petteriltä tällaiset ihanat nappikorvikset. Tällaiset aika perus, mutta tällaisia mä kaipasin, koska näitä voi käyttää silleen niinku päivittäin. Ettei niinku tarvi aina miettiä, että millaiset korut sopii asuun. Ja että jos on joku ihan peruspaita päällä, niin käy tällaiset yksinkertaiset nätit. Sitten. Mä sain laukun. Ei siis mikään tällainen Prada-laukku. Jotain rajaa, mut siis onko tää nyt Kappaalista vai Lindexistä tää laukku? Lukeekohan tää? No täällä ei edes lue. Mutta Lindex tai Kappaal. Tällainen. Itse asiassa mä vihjasin tästä sille kaupassa ja mä oon niin tyytyväinen, että mulla on poikaystävä, joka oikeasti kuuntelee mitä mä sanon. Koska mä sanoin silleen, että ei vitsi, toi olisi ihanaa, että mä just tarvin tollasen laukun, minkä mä voin niinku ruokalassa laittaa olalle. Ja mä voin niinku pistää sen selän taakse, ettei mun tarvi koko ajan olla silleen niinku, että se on tässä kyydän päällä Tiedätkö, kun se sattuu, jos se on painava, koska mulla on ihan helvetisti kirjoja. Ja mulla ei ole lokeroa, koska meidän lukiossamme lokero maksaa 50 €, niin mulla ei ole sellaisen varaa, niin kuin silleen, no tossa on sulle 50. Niin, mä tein ratkaisun, että mä en ota lokeroa. Niin tää on tosi hyvä. Tän mä saan silleen, että mä pystyn ottaa ruokaa niinku 2 kädellä, että mun ei tarvi olla silleen. Siis se näyttää ihan hirveältä, kun mä yritän aina semmosen laukkaa, joka niinku loppuu tohon. Niin. Tää on tosi kiva. Kyllä. Ja sitten tää. Siis tää oli ihana yllätys. Me käytiin niinku kavereiden kanssa tuolla. Multa siis pyydettiin apua Jessin liikkeeseen. Että että tuu nyt kattoo, että mitä mä ostan mun tyttöystävälle koruksi täältä Kessiltä. Ja sit mä olisin, että no ok, mä voin tulla niinku katsoa, että me kierreltiin ja katseltiin niitä koruja ja sitten niinku Petteri oli siinä kanssa mukana ja istui siellä sivussa ja sitten mä olin niinku toi on kiva ja siinä sitten mietittiin niitä koruvaihtoehtoja, niin sit mä sain tällaisen. Voitteko kuvitella? Ota lähemmäs. Siinä. On ihana. Kes siinä lukee, se on kes.
Okei, niin siis Kessin sain. Tää on mun niinku ensimmäinen Kessin koru. Mähän siis en tunnetusti, no ei nyt tunnetusti voi sanoa, mutta en oo tällainen merkkivaatteiden käyttäjä. Niin, tai minkään merkki, siis ihan mikä vaan merkki. Et nyt jos kaapistani löytyy vähän Hollisteria, ne ovat kaikki Turkista, siitä voi jokainen ihan itse päätellä, että onko ne aitoja vai ei, mutta joka tapauksessa Kiinan lapset ne tekee, oli se sitten aitoa tai ei. Niin nyt mulla on sit niinku oikee Kessin koru. Joo. Se on ihana. Joo. Ja sit mä annoin, mitä lahjoja mä annoin muille, en hän suinkaan ole itsekäs ihminen. Mä annoin Petterille lahjaksi, siis ihan eka meidän sovinto oli, että molemmat ostaa vaan niinku neuleet toisille, et ei mitään kummallisempaa. Niin mä ostin sille siis neuleen ihan H&M:stä. Se nyt maksoi mitä se, en sano, kuitenkin katsoo tän videon. Kuitenkin hienon neuleen, ei sillä hinnalla ole väliä. Mun mielestä hinnalla on väliä silloin kun se tavara niinku miellyttää sitä toista ja siitä tulee hyvä mieli. Ja niinku perimmäinen ajatushan on se, että niinku se ajatus ja idea on tärkein. No, onhan sillä lahjallakin nyt jotain merkitystä, että et sä voi niinku antaa vaan jotain ihan siis semmoista surkeeta niinku tavaraa, millä toinen ei tee mitään, esim. Niinku jotain Tigerin niskatyynyä. Niinku mä en voi ymmärtää sellaisia. Mut niin. Ostin siis neuleen, se on ihan hieno, tosi tyylikäs. En tässä vähän itseäni kehon, mutta ei. Siis se on hieno neule. Ja sitten ostin Tommy Hilfigerin sukat. Kyllä. Siis mä kuittailen aina Petterille siitä, että niinku silloin mikä se on se Helly Hansenin takki sillä on. Niin vähän täytyy kuittailla, kun silloin vähän enemmän noita merkkivaatteita, mutta ei sillä oikeesti edes oo. Mut joka tapauksessa ostin sille sukat ja se tykkäs niistä kyllä. Siinä oli mulla niin ja sit mä tein sille semmosen piparin, semmosen sydänpiparin ja sit siinä luki, mitä se luki? Niin siinä luki I love you ja sit Petteri silleen sivulla ja sitten sydän. Se oli aika sulonen. Toivottavasti sinä söit sen. Et niinku heittänyt sitä nurkkaan silleen, syö. Mut niin. Sellaiset. Ja sit mä ostin mun äitille 2 sellaista lasikynttiläkulhoa Indiskasta. Ja sit valkoinen neule, sellainen mukava. Ja sitten koruja tuolta Piisesistä. Ja sitten mä ostin iskälle lakua, kun me käytiin Porvoossa. Se tykkää lakusta. Ja sitten mä ostin Niilolle Assassin's Creedin. Se oli hyvä, kun me oltiin pelikaupassa silleen, että Niilo sattuu olemaan mukana. Mun piti vähän katsoa sitä. Mä menin sinne pelikauppaan ja mä menin siihen kassalle, kävelin ja olin silleen, että no niin, että moi, voit sä vähän auttaa mua. Mä huomasin just Niilon mun takana, että mennä nyt sinne pois siitä, että mennään nyt katsomaan niitä muita pelejä sieltä, työnsin se siinä jonnekin muualle. Ja sit mä olin silleen, niin kuiskasin siellä myyjälle, että tolle noin, joululahjaa kattele. Ja sit se tuli auttaa mua, ja kun siis mä en tiedä oikeesti peleistä yhtään mitään. Niitä Assassineen, niitä on just numeroitu, tosi epäloogista. Ei oo niinku silleen 1, 2, 3, 4, vaan niinku ne on jotenkin silleen Brotherhood ja jotain tällaisia. Mä ostin sen Assassin's Creed 2. Mä toivon, että se tykkää siitä, että se pelaa. Nyt se pelaa jotain Tekkeniä, siis sehän sai Pleikka 3. God, siis oikeesti. Meillä on ihan liikaa kaikkia pelikoneita. Silloin se Nintendo 3DS. Sitten silloin mun vanha Nintendo DS Lite. Ihan sama semmonen vaaleanpunainen. Ei ihan se vanhin, vaan se siitä seuraava. Silloin ne 2. Sitten meillä on Wii. Silloin varmaan miljoona peliä Wiille. Sitten se haluaisi Wii Uun. Niin. Ja sit meillä oli Pleikka 1. Siis se oli joku ihan sikavanha, se oli joku iskä. Taas toi pysähtyi. Niin, Pleikka 1 mä pelasin joskus aikoinaan Spyrota. Ja sitten, no niillä oli oikeastaan sillä niinku pelannut. Sitten se pelasi Pleikka 2. Ihan siis nyt tähän päivään asti. Ja nyt Pleikka 3. En
en ymmärrä ja nythän se sai puhelimen. Mut joo. Hei, akku loppuu. Hei, niin se piti vielä sanoa, että mä sain siis joululahjaksi myös kamerapidikkeen. Se on se syy, että mä teen nyt näitä videoita teille, olkaa tyytyväisiä. Se oli ihan siis tosi ihana yllätys. Kamerajalka. Joo, no mut hei, nyt tässä oli kaikki tällä kertaa. Tässä oli mun lahjat, toivottavasti tykkäsitte tästä videosta ja höpötys. Niin, mut hei, nyt kaikille hyvää joulua. Mä lähden syömään. Oikeesti. Mun vatsa kurnii. Olen nälkäinen kuin susi suorastaan. Mut joo, hei nyt mä meen. Hei hei bye.